No moi. Okei, tällä kertaa pelataan ihan perus aisääkillä. Ei tehdä mitään siidejä, ei tehdä mitään tommosia. Mutta jos joku haluaa, niin tuossa on siidi, jolla päästä pelaamaan tämän saman mapin sitten. Loistavaa, heti ensimmäisenä on tämä huone ja siellä on joku tommonen kärpäsjuttu. Okei, no toi onkin kiva. Ei se vaan räjähdä. Jos se räjähtää, niin se onkin huono. Koska näyttää samalta kuin ne... Kata. Okei, se räjähtää. Se saattaa olla huono meidän kannalta sitten. Kata. Koska jos se räjähtää meidän lähellä, niin se ei ole hirveän hyvä. Tuleekohan se aina kerran per huone? Oi! Selvä juttu. Jotain unlockattiin. Tämä oli harvinaisen yksinkertainen mappi. Ai. Osun nyt. Loistavaa. Mä ymmärrän, miten mä onnistuin tuossa heti ottamaan niinku damagea itseeni. Niin. Ai, se tulee uudestaan toi kärpänen. Mikä lieneekään. Kyllä mä tykkään sitä ainakin toistaiseksi. Sitten kun se tappaa mut, niin sitten mä en tykkää siitä. HP up. Se kelpaa. Ja nyt me voitaisiin itse asiassa mennä käymään tuolla... Täällä näin. Koska nyt meillä on tuolla ylimääräinen sydän. Voi ei. Nyt ei ollut hyvä juttu tämä. Boks. Okei. Voisiko tuo räjähtää jo? Olisi kiva. Noin. Ei me saatu edes siitä mitään. Ihan turha huone. No joo, eipä se mitään. Täällä oli muistaakseni yksi sydämen puolikas vielä. Pestään nuo kakat tuostani. Ei tullut mitään. Okei, eteenpäin. A basement 2. Täällä on tuo blood bank, mikä on ihan hyvä juttu. Me saatetaan käyttää sitä, kunhan nähdään ensin, että miten nämä muut jutut toimii täällä. Kaksi isoa huonetta. Antaapa tuon... Se olisi ihan hyvä, jos se mun kärpänen tulisi tänne räjäyttää, mutta se taisi boksauttaa tuolla jotain jo. Vähän ikäviä nämä, kun ne pitää tuolla pienessä kolossa olla. Mutta nyt toi ei ohi meni. No. Come on. Yritäs nyt. Osu. Älä tuu lähemmäksi. Oi. Yeah. Vielä vähän. Älä mene sinne ylös, kun mä oon alhaalla. No niin, nyt käy box. Okei. Onks tää mitään erikoiskiviä? Ei ainakaan semmosia, mitä mä näkisin tuossa heti. Ei tuonne. Ääni taas vähän mennyt. Ei anneta sen haitata. Se olikin pelottava huone. Ihan turhaa otin. Pitää ensin katsoa, että onko siellä ovea. Mutta mä en nähnyt siellä mitään. Lucky Rock. Onnenkivi. Eikä vielä nää pomppivat otukset, kun ne saattaa pompata yhtäkkiä sun päälles. Wow. Noita hämiksiä mä varsinkin inhoan. Hyppiviä hämiksiä. Hei, tyyppi. Niin on niin vaikea osuukin sitten. Kuka täällä vielä on? Se vihreä. No niin. Älä mene sinne. Noin. Lockdown. Mutta kivikakkaa joka tapauksessa. Kaippa tuo kelpaa. Mennäänkö me tänne? Mennään.
Au, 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 au. Noin. Mä en tiedä, mitä toi kivikakka tekee. Mun pitäisi oikeesti niinku lukea näistä jutuista. Onks mun damage, ei kun toi range on nyt paljon lyhyempi. Tää saattaa tuottaa vähän ongelmia. Kuole. Sanoin kuole. Ei. Hei, hui. Rains up. No se on hyvä. Pitäisikö meidän käydä kokeilemassa? No käydään ensin täällä. Katsotaan, kuka me saadaan monstro. Siellä on vähän apureita näköjään tällä kertaa. Wow. Tapetaan toi apuri. Yritetään ainakin. Äläks nyt hyppelehdi. Mokomakin. Ai että. Tuntuu taas niinku hyvältä pelata Isaacia. Pari päivää ollut taas taukoa ja ihan koukussa olen. Me ei saada tuota Devil's Room-juttua, mutta mennään katsomaan, mikä se on Deal with the Devilia. Se voisi olla tässä. Kautta. Yeah! Heti ekalla oikein. Kultaa vain, no se ei hirveästi auta meitä kyllä nyt tässä. Ja se ei tohonkaan sitten toimi. A, melko turha juttu. Noniin, avaudus nyt. Okei. Toi kultaavain on käsittääkseni siis semmonen, että siinä kerroksessa, missä sen saa, niin kun mikään avainjuttu ei maksa. Tai siis niin kun ei kulu avaimet. Mutta kun me nähtiin se vasta tuossa niin kun kerroksen loputtua, niin no can do. Olisin mä tietysti kaupassa voinut käydä, mutta ei mulla mitään rahaa, mitä mä olisin sinne. Tai kunnolla rahaa. Nyt mulla ei avain tuohon. No. Ei mennä tuohon. Mä en tiedä, voiko noista niin kun, niistä piikkihuoneista, mikä oli tuossa äsken, niin oikeasti saada jotain hyvää. Mä en koskaan tainnut saada sieltä mitään. Aika harvoin mä siihen niin kun, tuhlaan juttuja. Wow. Meinasin kävellä suoraan päin. Ei ole edelleenkään avainta. En kokeile tuota. Ainakaan vielä. Tässä on kyllä melko selvä, että se juttu on joko tossa. Joo. Tästä se osuu tossa yläpuolella. Nyt on rahaa ainakin. Jos me päästäis kauppaankin, niin olisi kiva. Kokeillaan räjäyttää tuo. Ei tullut mitään. Meidän pitäis varmaan mennä... Ei noita. Mä vihaan niitä, jotka vetää sitä brimstonea, noita seinähämähäkkejä. Se tuntuu tosi olevan aika yleinen mielipide, mitä mä oon katsonut muiden tekemiä videoita. Okei. Ai vitsi, mä muuten löytänyt niin kun, yhden YouTube-ajan, jonka videoita mä katsoin niin kun, joskus ehkä 3 vuotta sitten aktiivisesti. Ja nyt se on tehnyt jonkun uuden kanavan, vaihtanut niin kun, nimimerkkiä, millä se tekee niitä videoita. Mutta mä lopetin sen videoiden katsomisen jossain vaiheessa ja nyt mä katson sitä taas. Se oli ennen nimellä Banana Pylord, mutta nykyään se tekee videoita, mikähän se oli, Mr. Hoops tai joku vastaava. Se tekee ihan loistavia videoita tästä sarjasta. Mä tykkäsin aikoinaan sen Minecraft-sarjasta. Wow, noi näitä luiden heittelijöitä. Ja se tekee ihan mahtavaa musiikkia. Voit sä luvat käyttää sen biisejä mun videoissa, mutta vain useammin tehdä niin. Tästä heittää niitä... Itse asiassa joo, striimimusiikiksihan mä voisin ottaakin niitä. Pride on niin blaa. Se vaan heittää näitä pommeja ja... Ja mitään ei tapahdu. Ja kun mua Ai. Mä sanoin, että tuo joskus satuttaa mua vielä. No, nyt saatiin avain kuitenkin. Päästään käymään siellä... kultahuoneessa. Käytään tuo. Ja noin. Mikä tää on? Myrkkyverta. Okei.
Tuota mulla ei ole tainnut koskaan ollakaan. Mä haluaisin ihan hirveästi mennä tuolla käymään, mutta käydään tappaa bosse ensin. Ei kun väärä suunta. Ylöspäin. Vitsi, miksi mua aina näin ääni mennyt? Ärsyttää. Mulla ei ole avainta enää tuonne kauppaan. Katsotaan, mitä toi tekisi. Wow. Mä tiedän, se voi olla, että se hiilas mua. Käytin sen väärään aikaan, siis toisin sanottuna. Mä ajattelin, että jos se olisi tehnyt jotain jännää minulle. Tai tuolle bosselle. Mä ennen osasin nuo kortit ulkoa, mutta nykyään aika moni niistä on, noista tuommoista erikoistumista varsinkin, niin ihan hukassa. Wow, ai, se hyppäsi niin nopeasti. Hei, come on! Vauhtia, voi ei. Box, ei kun se väisti. No mutta nyt. Ei vieläkään sitä diiliä paholaisen kanssa. Mutta nyt me mennään käymään siellä yhdessä huoneessa. Avainta ei oo, pommia ei oo. No can do. Anna jotain kivaa. Okei! Se antaa jotain kivaa, se päästi mut tänne. Pillereitä. Okei. Se teleporttasi mut uudestaan tänne. Range down, joka on huonompi homma, ja lockdown. En mä nyt kyllä haluaisi mun lakkiakaan alaspäin. Okei, eli toisin sanottuna melko huono huone oli. Mites mä sain? Ei, mä yritin control-pohjasta, koska mä tiedän, että jotenkin mä saan tiputettua noita pillereitä, mutta näköjään control-pohjassa se ei ollut. Tai muuta pitää tehdä. En muista mitä. Okei. Mun kännykkäni taas tärisee tuolla. Ei välitetä siitä. Paljon pommeja. Olisi kiva, jos olisi edes niinku ne semmoistakin jutut, kyyneleet, jotka menee tuosta juttujen läpi. Ei me saada tuota millään. Wow. Au. Ei mun sattunut kyllä edes, mutta au silti. Noin. Miksi musta tuntuu, että tää keltainen pilleri on Lemon Party? Ja ihmiset, älkää googlatko sitä sanaa. Noniin, mähän sanoin, että se on Lemon Party. Äidin perukki. Se kutittaa. Näköjään siinä on hämähäkkejä. Nähtävästi. Okei. Random boksahtelua, koska pommi. Olikohan näitä saa näitä hämähäkkejä? Ihan kivasti ainakin. Mä sen laitan tohon pommiin ihan vaan, koska meillä on muutama ylimääräinen ja saatiin sieltä Friends Up. Sehän kelpaa. Joskus kannattaa näköjään noita sieniäkin räjäytellä. Mä näin jonkun semmosen kaavio, missä oli niinku merkattu nuo, että minkälaisia kaikkia noita, mitä nuo on, erikoiskiviä on, mutta niinkun, tossa on muuten varmaan spesiaalihuone. Niin, mutta en mä muista niistä muuta kuin sen semmoisen sinertävä. Ei siinä ollutkaan sitä. Nyt se on varmaan tosta tän huoneen yläpuolella. Alaspäin. Mutta huonompi juttu, että mun pitää käyttää ensinnäkin tää pommi tuohon juttuun ja että mä saan ton kortin. No ei mennä sinne vielä. Yritetään vaan muistaa se. Wow! Pommi, tee työsi. Hämähäkit, tehkää työnne. Kaikki tehkää työtä käskettyä. Noin. Avain. Yes. Avaimet on semmosia, että niitä meillä näyttää olevan hyvin vähän tässä kartassa.
Ei. Älä juokse sinne alle. Joo, niin tuo poksahtaa tuosta. Ja... No meillä on noita sydämiä tuossa, niin... Wow. Huonoon paikkaan laitoin pommin. Ei se mitään. Ihan hyvin se meni kuitenkin. Go ahead. Kyllä. Tämä on käsittääkseni semmonen, että me saadaan nyt jatkossa aina toi... Niin kun... Deal with the devil. Jos mä oikein ymmärtänyt. Ok. Se on hyvä, jos sen saa mahdollisimman aikaisin niin kun, kartan alussa. Tai pelin alussa. Koska se on useampia noita huoneita, mistä sen voi saada. Meillä on HP:takin kuitenkin ihan kivasti, niin... Eiköhän tämä tästä. Oh. Tuossa olisi voinut käydä huonosti äsken. Lockdown. Miksi koko ajan mä saan lockdownia? Mä olisin onnea vähän ylöspäinkin. Se olisi erittäin mukavaa. Mä en tiedä, että täällä oli vielä jotain. Wow. Ylöspäin juostaan näin. Moi. Pomppaa. Yeah. Hirveesti tekis mieli laittaa pommi tuohon, mutta ei mulla oo semmoista. Niin tää on tää liekkihirviö. Pommi, voisitko osua tuohon? Ai! Katakombit on unlockattu. Loistavaa. Duck food. HP up, mikä on loistava juttu, kun mennään tänne. No olipa huono huone sikäli. Mutta kyllä me nyt tuo otetaan. Headless baby. Mennään käymään vielä siellä tuolla yhdessä huoneessa. Emme päästäisi kauppaan, meillä on rahaakin. Todellakin mennään. Mikä tää on? Okei, kelpaa. Ja... Todellakin luovutetaan. No, sitten ostetaan toi. Speed down. Voi käpy. Ei nyt oikein suju. No mutta damage upia saatiin kuitenkin. Mikä on ihan hyvä juttu. Kautas tänne. Me ei päästä tuonne. Mä oon tuo alhaalle jo käynyt. Me ei taideta päästä taaskaan alle 20 minuutissa äipän luokse. Näistä vielä tiiä. Kautaan. Juostaan alas vaan. Ehkäpä. Ei. Yritetään vaan kiirehtiä. Se siis tulee jotain erikoisjuttuja, jos pääsee tappamaan äipä 20 minuutista jotain vastaavaa. Mä en tiedä, pitääkö tappaa vai päästä vaan äipän luokse. Tää speed down ei kyllä auta mua yhtään siinä asiassa, eikä tämmöiset valtavat huoneet, missä on hirveästi monstereita. Räjähtikö mun pommi jo tässä kartassa? Sinä ainakin voisit räjähtää. Ei, sinähän se pommi onkin. Se oli vaan jossain kaukana matkalla. Joku on muka vielä jossain, tuolla. Okei, haetaan pommi ihan äkkiä. Mä tuhlasin tuota mun aikaa ihan liikaa tuossa pelin alussa. Ette pomppaa päälleni. Hähää, väistin sun punapallon. Okei, eteenpäin. Ja mä vihaan näitä pääkallotyyppejä, kun ikinä saa ammuttua niitä oikeasta suunnasta. Noin. Kyllä nyt pommeja riittää, mutta avaimia ei. No mua sentään niin kuin yksi avaimia, mä pääsen tuonne alas.
Ja tuo kyynel. Otetaan tuo. Flaming Tears. Kelpaa. Ja boss ei ollut täällä päin. Alhaalla? Ei. Tästä? Ei. Ette ryntää mun päälleni. Hähää. Vielä pikkuinen kakka. Noin. En tiedä, satuttaaks nää tulet mua. Ei satuta. Mikä on loistavaa. Okei. Okay. Annahan toinen avain minulle. En mene hakemaan tuota. Ei. No mutta hei, ne syttyy palamaan noit zombit, mikä on tosi hyvä juttu. Juu, ei tulla ehtimään 20 minuutissa, joten mennään tänne. Katsotaan, mitä täältä tulee. Ja toi on hyvä, että ne syttyy palamaan. Tykkään. Loistavaa. Yritetään vaikka ensi jaksosta tehdä semmonen, että niinkun... Yrittää saada se alle 20 minsaa. Mut sekin on semmonen, että niinku se vaan tapahtuu tai sitten ei tapahdu. No can do. Hirveä huone. Hirveästi monivärisiä kärpäsiä. Mitä hajua, mitä niiden värit tarkoittaa, mutta sattuu. Joita se on vielä äipän kerros. Joten eipä haittaa. Wow. Niin paljon näitä juttuja. Miksi mun piti mennä ottaa se yksi lockdown-tabletti? Se on nyt tabletti eikä pilleri. Tai no ei se ole pilleri edes. Ai. Mä teen niin huonosti. Ei, nyt mä kuolen kyllä tänne. No! Yeah, en kuollut. Mitä mä sain? Lusikka. Kelpaa. Mitäs täällä on? Eiköhän me tuo oteta? Kyllä. Pitäisikö meidän kiertää nämä muut huoneet täältä? Pitäisi. Hähää. Ei kävele siihen. No melkein kävelit siihen. Pommi ei... se salahuone ei ole tuossa. Tuolta vielä tuo puolikas sydän. Voi ei näitä. Mokomatkin brimstone-tyypit. Mutta tossa tuli tämä. No melko turha huone. En edes välitä. Kai me mennään tuonnekin. No. Mä oon käynyt siellä jo. Okei. Eiköhän me tuo oteta. Ja ei oteta tuota lockdownia. Kyllä haluan nuo. Se tuli uusi monsteri. Voitko nousta? Kiitos. Piereskelen näköjään vähän. Ei se mitään. Pelissä siis. Jos mä laitan tohon pommin, niin räjähtääks noi kumpikin? Kyllä. Mikä on aivan loistavaa. Okei. En muista nähneeni niitä semmosia salajuttuja täällä. Salajutuilla tarkoitan noita kiviä. Yllätyskiviä. Nyt on äippäkerros. Tuonne ei päästä. Ai! Okei. Pieni boks. Eipä anneta sen häiritä. Tapetaan nämä ennen kuin ne rupeaa ryntäilemään. Hähää. Noin. Voisitte tiputtaa muekkoja jotain. Toi jos me räjäytetään, niin meidän pitäisi päästä sinne. Moi!
Lock up. Kelpaa. Kyllä, kiitos. Loistavaa. Sitä mä juuri tarvitsinkin. Etkö tiedä, mihin se lock vaikuttaa? Onko se niinku siihen, että minkälaisia esineitä mua tippuu? Vihan noita tommosia ihmehuoneita. Tää on kyllä hämärä peli. No niin. Kakkahuumori kukoistaa. Noin. Onks täällä vielä jotain? Ei kai. Ei kun on siellä joku pieni. Pieni papana. Minun pommi. Mennäs nyt tänne ensin. Ei, täällä on se äipän kätöset nyt sitten tulee minun niskaani. Lisää. Okei. Ne kuoli sinne itsekseen. Mutta ihan varma, että tossa on salahuone. Jos ei ole, niin dyn. Ei ollut. Eli dyn. Kolikoita. Niitä on kyllä ihan liikaakin minulla jo. Ikävää, kun nääkin laittaa tuota punaista. Niin en pääse niiden kimppuun suoraan. Okei. Keitäs täällä on? Ei ketään. Tyhjä huone. Hämärää. Wow. Ei, et koske minuun. Otin kyllä niin turhaa damakea tuossakin. Hei, tuolla on muuten kultahuone, missä me ei ole käyty vielä. Ilman muuta me sinne mennään. Okei, mikäs tää on? Rainbow Baby. Random Buddy. Okei. Eli mä saan tommosen niinku vauveli, joka on random, ilmeisesti. Mitään hajua, mitä se tarkoittaa tässä tapauksessa, mutta näin, että tuolla oli vielä joku huone, missä me ei oltu käyty, mutta ei se mitään. Ai, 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 ai. En nähnyt äipän varjoa. Oh. Ei, mähän on melkein lähellä kuolemaa jo. Erittäin lähellä kuolemaa. Isaac. Ei! Mä kuolin! No. Ensi kerralla ehkä paremmin taas sitten. Mutta kiitos, että katsoitte ja nähdään taas. Moi moi!